Kaikissa kaavoissa, mitä Saarijoen kaupungilla tehdään ja laaditaan, on sama kaavaprosessi. Siinä on 4 päävaihetta. Ja ensimmäinen vaihe on vireilletulovaihe sen jälkeen, kun kaavahanke on käynnistetty kaupunginhallituksessa. Ja toinen vaihe on sitten valmisteluvaihe, ja silloin on luonnosaineistoa nähtäville laitettu nettiin, niin kuin nyt on. Ja nyt kun sitä tätä luonnosta, mikä nyt on nähtävillä, kun siitä saadaan palautetta ja sitä hiotaan, niin tästä seuraava vaihe on ehdotusvaihe. Ja se on kaikkein tiukin kuuleminen, se on säädelty laissa kaikkein tarkimmin. Ja sitten kun se ehdotus on nähtävillä, niin jos sitä joudutaan oleellisesti muuttamaan, niin se voi joutua laittaa uudestaan nähtöille. Mutta jos sitä ei jouduta oleellisesti muuttamaan, niin se voi edetä sitten kaupunginhallituksen hyväksyntää sitä kautta valtuustoa. Ja valtuusto lopulta päättää, onko se kaava sitten hyväksyttävissä vai ei. Mutta siis on vireilletulovaihe, valmisteluvaihe, ehdotusvaihe ja sitten hyväksyntävaihe. Ja nämä on ne 4 päävaihetta. Ja tässä valmisteluvaiheessa nyt tämä aineisto on nähtävillä 2 kuukautta, mutta laissa ei määritellä lainkaan sitä, kuinka pitkään se aineisto pitäisi olla nähtävillä. Ihan pienet kaavat meillä saattaa olla 14 vuorokautta, mutta sitten normaalisti meillä on kuitenkin vähintään kuukauden, mutta nyt tämän koronatilanteen takia tämä kaava on 2 kuukautta nähtävillä, tämä luonnosaineisto. Ja tähän aineistoon on mahdollista tehdä sitten vielä hyvinkin muutoksia. Eli kun saadaan palautetta, niin tätä kaavaa voidaan tätä ratkaisua hioa. Ja me toivotaankin nyt, että kaikki maanomistajat osalliset antaisivat tästä kaavasta palautetta, että tämä saadaan hioituksi sitten hyväksi. Tästä kaavasta on itse asiassa jätetty jo vireilletulovaiheessa palautetta, ja ne palautteet, mitkä vireilletulovaiheessa jätettiin, niin ja nyt mitä tästä nähtävillä alusta tulee, ne kaikki huomioidaan tämän valmisteluvaiheen jälkeen ja viedään hallitukseen, ja niihin laitetaan sitten vastineet.